siellä on e-box. Ai vittu mä palaan. Ei! Poppi avikalli toiminu. Popit yks. Mitä helvettiä? Se osuu! Konnoi! Popis yks, popis yks! Se ei haittaa speak no vittu näkee tommosen, mut sit jos joku... Break on nice. Mikä oli popin päällä? Menkö, me vaan aplani. Nyt meillä on sit kaks avikkaa. Mepeellä, mepeellä. Ota jo siitä, hyvä plasi. Se on tää flip knife tontsa. On se kyllä konies.